Moikka, Syvitalo. Jopsu taas täällä hierskuilijoilla ja tässä Nikke kuvaamassa tai Nipsu, mitä nyt haluttekaan. Me käytiin tuossa pihalla yhden roskiksen luona ja siellä oli tällainen pyörä. Niin me otettiin se, koska se oli ihan roskiksella, vapaana otettavana, niin tässä on vaihteet rikki, mutta silti pystyy ihan hyvin ajamaan ja jarrut rikki paitsi tästä ja sitten pari reikää satoa. Muuten ihan täydellisessä kunnossa, joku oli heittänyt menemään, niin ajattelin ottaa itselleni, koska varastettiin just syksyllä oma pyörä, 600 € pyörä. Niin ajattelin, että ei kannata mitään kallis pyörä hankkia, niin tää olisi kai sit sellainen, että kun ilmoitteeksi nyt tuli eteen, niin toivottavasti mä tuun nauttimaan siitä ja tää on vaan tämmönen pieni tilapäivitys, että mä en ihan tiedä sitten mihin liitetäänkö me tähän johonkin videoon tai tehdäänkö me tästä omaa videon, mutta joo eli How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. Video-opetuksena on se, että jos on jotain vanhaa tavaraa, niin kannattaa silti hyödyntää sitä, koska nyt voi olla todella paljon hyötyä. Niin me sit saadaan nähdä, kun kevät ja kesä tulee tästä, että millaisen käyttöä tulee. Seuraava video asti se olisi moikka!